apua! Voi ei, voi kamalaa, apua! Mitä on tapahtunut? Tuleeko verta? Tuleeko verta? Voi kamalaa, minä olen unohtanut kirjoittaa joulupukille. Mitä? Mitä? Monesko päivä tänään on? Vieläkö ehtii? 20. joulukuuta. Apua! Apua! Voi ei. En minäkään ole vielä kirjoittanut. Nyt äkkiä. Pikakirjeenä ne ehtivät vielä perille. Juu, missä on kynä? Missä on kynä? Kynä! Ja nyt juoksujalkaa postiin. Et sinä niitä ainakaan vie. Maailman hitain juoksija. Antakaa tänne. Minä vien kirjeet postiin. Ei tule kuuloonkaan. Hukkaat ne kumminkin. Kirjeet tänne. Minä nelistän postille hujauksessa. Siinä on. La hiljalleen mä laulelen nyt vaan jos en saa mä lahjoja, mä laulan hurjalleen. Hei hai, kirje tässä. La ja laula hiljalleen. Mä laulan kovaa vaan, jos lahjoja nyt saa. Apua, kirjeet heti takaisin. Kirjeet, minne te menitte? Apua, takaisin. Oi. Aasi, hei. Voi. Mikä hätänä? Sattuiko pahasti? Mitä? Ei, koko minä kaduduin, niin siis kavio varmaan nyrjähti. Häntä murtui, Tuleeko verta? No ei. No, anna ne kirjeet minulle, minä juoksutan ne äkkiä postiin, että vielä ehtivät. Kirjeet. Et kai sinä jo ehtinyt hukata niitä? Minäkö? Ei, kun minä vein ne jo. Juoksin sikaa lujaa. Tai siis niin kuin aasi kovaa. Siksi minä kaaduinkin. No, eihän sinulla nyt enää olisi kiirettä ollut, jos kerran veit jo kirjeet. Jos, kun sanoin, että vein, niin vein, kun niin. Mitä? Sinä oikein vakoilet? No, vihdoinkin ne älysivät nukahtaa. Niin. Hyvä joulupukki. Anteeksi, että minä kirjoitan näin viime tingassa. Aasi. Hei, Mitä ihmettä sinä täällä keskellä yötä teet? En mitään. Ja niin ja koko. Miten niin, muka? Ei, kun minä... Niin? Hyvää yötä. Yötä? Niin, hyvä joulupukki, kyllä. Tämän on pakko ehtiä jouluksi Korvatunturille. Pakko. Kamala kun minua jännittää. Että tuoko joulupukki minulle sen lahjan, jota minä kirjeessäni toivoin.
Voi olla, että ei tuo. Mitä? No, jos joulupukki ei vaikka saa selvää sinun käsialastasi. Mitähän joulupukki on tykännyt siitä porosta, jonka minä piirsin? Ei mitään. Tää? No, on kai joulupukki ennenkin poroja nähnyt. Hyvää joulua! Hei, Mouru, laita se sydän tuolle toiselle oksalle. Ja Morso, ei niitä hopeanauhuja noin kuulu laittaa. Ne on... Niin, tai siis, niin, tarkemmin ajatellen, aika kiva ratkaisu laittaa se sydän juuri siihen sen ihan lähellä sitä toista sydäntä. Niin, kai tähtisen täällä laitetaan latvaan, eikä esimerkiksi kuusen jalka. Niin, jalka. Eikä niin. Tunnelmahan se on tärkein. Niin, eikä esimerkiksi koriste tai lahja tai... Niin. Ei, ajattelin, katsokaa vaan, että jos esimerkiksi joulupukki unohtaisi meidät vanha ja hajamilleen, kun on niin on hän ei voisi siitä sitten syyttää. Vanha höppänä oikein naurattaa, kun ajattelekin, että mitä... Naurattaa? No niin, että... No niin, ja kaikki on valmista. Rosolli, porkkanalaatikko, lanttulaatikko, jaha, ja lohi, lipeä kala, sillit, muikut, Piparit, pullat, puuro. Nyt vaan joulupukkia odottamaan. Tuota noin ikäänsä. Uskotteko te muuten uniin? Katsokaa, minä näin sitten hassun unen viime yönä. Joulupukki ei muistanut ollenkaan tulla. Oli jotenkin sekoittanut joulun ja pääsiäisen. Eikö ollutkin hullua? Joulun ja pääsiäisen. Niin, joulun ihan kokonansa. Mieletön juttu. Tosi mieletön. Niin. No, jospa minä kävisin ulkona kuitenkin vilkaisemassa. niin. Häh? Ei se tule. Ei se minun varakirjeeni ehtinyt. Voi, tule ja puserra. Nyt minun on kyllä kertomaan. Mouru ja Morso saa hepulin, kun ne kuulee, että minä hukkasin ne kirjeet. Aasihoi, tule sisälle sieltä palelemasta. Kyllä se joulupukki varmaan kohta tulee. Kun ei se nyt taida tulla. Minusta alkaa tuntua, että joulupukki ei jostain syystä saanutkaan meidän kirjeitä. En minä voinut sille mitään. Tuuli sieppasi ne. Nyt minä olen pilannut kaikkien joulun. Voi höpö. Eihän vahingolle mitään voi. Tule sisään nyt. Tule nyt jo sisään, että päästään syömään. Siis tosi hyvää porkkanalaatikkoa. No, kunhan sanot vaan. Älyttömän maukkaita silakoita.
Siis kerta kaikkiaan sika hyviä. Niin, minä laitoin niihin oikein sinaappikastikkeen. Niin. No unohda jo koko kirjeet, Aasi. Eihän ne lahjat ole kumminkaan joulussa tärkeintä. Tärkeintähän on joulumieli. Niinhän sinä itse sanoit. Sanoinko? Hei! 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 Kuulitteko jotain? Ihan kuin kellon kalkatusta tai jotain. Oi. Oi. Lahja. Hei, hei, katsokaa.